7 erää kesti tää ottelu ja sieltä lähti Anthony Joshualta ensin vasen isku tonne vartaloon ja sitten sen jälkeen lähti toi oikein suora yläkertaan ja matsi oli sitten siinä. Mutta 7 erää tää matsi kesti ja ottelu olisi voinut periaatteessa kääntyä kummalle vaan, että tää oli kuitenkin suht tasainen, vaikka joka erässä niin Anthony Joshua varmasti voitti pisteessä tämän selvästi, mutta joutui kuitenkin olla koko ajan varuillaan noita Robertin jabbeja, lähti aika liukkaasti kuitenkin. Ja periaatteessa taas voinut tosiaan päättyä kummalle vaan, mutta nyt kävi näin, että 7. erässä niin Joshua voitti. Ja katsotaan silloin sitten seuraavana vissiin vastassa toi Deontay Wilder tuolla Saudi-Arabiassa joskus tammikuussa. En tiedä miten täällä taktiikalla voitetaan Wilder. Varmaan joutuu aika paljon muuttaa aggressiivisempaa suuntaan tyyliä siitä matsia silmällä pitää. Mutta tässä oli tän illan pääottelun lopputulos.